Nyt pihviä. Rupee ahdistaa. Tulee nälkä. Nyt paistetaan parit pihvit. Parit pihvit paistetaan. Näin näistä tulee kai parhaita, kun tekee tälleen ihmiset. Laslu antaa vinkin, miten pihvit pitää tehdä. Ei tarvi mitään kananmunia. Noin. Yksi vielä mahtuu. Vähän roiskuu tietysti. Kokatessa aina vähän roiskuu. Näin tehdään yksinkertaisesti pihvit. Tämä on ihan yksinkertaista. Loput laitetaan jääkaappiin. Ei kerralla kaikki. Pihviä! Kädet tuli rasvasiksi. Rasvaseksi. Rasvasta jauhet sikanauta, jauhet lihaa. Vähän kuin paperilla pyyhkivällä. Nyt täällä jo kypsiä chilejä. Oikein ehkä pari kypsiä. Ei ole vielä antaa kypsyä rauhassa. Joo, ei ole tänään vielä tullut syötyä mitään. Pihviä vähän. Pistetään kohti paperia, niin saadaan isommat rasvat sitten siihen paperiin. Noin. Pihviä. Paksut pihvit. Varovasti jo kääntää. Ei pala pinta. Rasva roikkuu. Sen voidaan jo vähän maustaa. Sitten tätä aromisuolaa. Aromisuolaa vähän. Pippuria. No, miksei tätä tule? Tulee herkästi liikaa. Pippuria saa olla kyllä reilusti. Reilusti pippuria. Pihviä! Nyt tuolla on jääkaapissa vielä lihapiirakoita, taidankin tehdä yhden lihapiirakan. Thank you.
Niin kauan näitä tässä käristellään varovasti, että tulee kypsää. Ja sen on haitta, vaikka jää vähän. Onko se nyt mediumi vai mikä se on se paistoaste? Rasvaan, että lähtee hyvin. Tästä vähän öljyä pohjalla. Harso sääskikin lentelee taas siinä hienosti. Pippuria kunnolla. Tää on huono sirotin tää. Joo. Ei jotain. Rasvaa. Rasvaa. Itsenäisyyspäivä ihmiset. Tiedän nyt, onko tässä enää niin itsenäinen. Tämä Laslo on ihan itsenäinen, mutta... Poppa, poppa! Rasva lentää. Rasva lentää tätä paikkaa. Hellalle. Missä se haarukka? Kuinka tämä näyttää? Raaka on. Raakaa on. Tuli vähän liian paksuja näyttää. Koska nämä palavat. Tärkkä näyttää pala. Pyöräntää levyä. Joku siellä taas varmaan komppaa. Ei niitä saa paijella, kun se lihasneste karkaa sieltä. Vai vai, se lihasneste. Jokohan nää rupeis olemaan kypsiä, katsotaan. Ei ole vielä. Lappohan on nää ihan kyttä. Uunissahan nää tulis nyt, kun laittais vielä uuniin, mutta... Ei tässä nyt, kyllä ne tässä kyttii. Rasvaa tulee. Rasvaa. Joo, eiköhän ne oo kypsiä. Pistetään ne tuohon paperin päälle. Rasvan voi säästää toiseen kertaan. Ei tätä hukkaa kannata ihmiset heittää. Näin. Ei muuta kuin herkuttelemaan.